vitusti kiitoksia lahjoituksesta. Tää on oikeesti aika kova juttu. Sitten tuli tällainen. Tässä on nyt liikaa vipuja. Musta tulee kuulkaa luontokuvaa ja mä rupeen kohta kuvailemaan kuule paritteleviä hirviä ja kaikkea muuta. Nostas toi jotenkin tosta nyt pois. Katsotaas minkä näköinen laitos se on. Todennäköisestihan siellä ei akkuja eikä mitään on vielä, mutta onks tää sellainen kamera, mikä saa lisävarusteina niin jotain pidempää putkea? Oh. Mitähän sellaiset putket maksaa? Toi on kyllä sellainen, että tot ei viitsi kyllä mistä tää kamera ei kyllä tuu kännisiä päiviä näkemään. Että otas toi paska käteen se. On tässä tota... Älä avaa kyllä sitä, ettei sinne mene pöly. Mitä avaa, ettei mene pöly? Ei täällä ole batteria kummukaan. Mistä tää aukenee? Hetkinen, onks tässä oma akku? Oh. Tässä on laturi, tässä on akku, tässä. Joo, näköjään. Ja siinä on objektiivi siinä. Ai niin, tässä on tötterökin matkassa. Mm. Mitähän tällainen leikkikalu maksaa? Ei sitä alle tonnilla saa. Onks tää muka niin kallista? Oh. Kannattaa näköjään tehdä videota YouTubeen. En olisi nyt ihan äkkiä uskonut kyllä. Pitääks tää nyt vielä laittaa tänne? Nyt pitäisi saada joku kuvan kaunis nainen, mitä mä kuvailisin erilaisissa valoissa ja väreissä ja sun muuta. Pitääkö mä nyt kuvaa sun jalkoja mua? Pitää. Miksi mä saa ikinä näitä niinku silleen, kun ne on ollut? Mistä se johtuu? Siitä, että se putki on pystyssä, kun se pitää olla vaakatasossa. Eihän se äsken ole. Oli se vaakatasossa. Näin. No. Tällainen lelu. Me jäädään suppaamassa vielä tää tästä näin. Eikö se oli... Ei, näin. Se täältä pois. Sitten tää siihen. Eikä ole. Tuse mei. Oliks se? Oli. Sitten nää. Sitten nää. Mut kuka nyt oikeesti pakkausta pitää laittaa silleen niin... Miten? No se on nyt tolleen ja... Sellainen... Mikä täällä on? Joku paperikin vielä. Elämäntyöpalkinto. Onks tää mun elämäntyö? Kai tää vähän melkein alkaa ole sen. Se täytyy kyllä sanoa, että kyllä ne vitutukset, mitä mä oon raivonnut joskus jossain postissa, ne on tullut kyllä ihan suoraan sydämestä. Mut siis kyllä mä monta juttua on kyllä feikannut. Lähetään nyt siitä. Tällästä. Kiitoksia. Laita kiinni vaan.